Terveisiä Merikarviolta. On käsittämättömän. Morjesta päivää ja tänään hei taas mettästellään Kalakingia. Kesälomat on alkanut ja siellä on nuoria miehiä lähtenyt kesälomalle Merikarvialle. Ja ne on Espoosta ja Helsingistä kotoisin ja käydään ottaa pojat kyytiin ja viedään ne kalastelemaan vähän haukea ja ahventa. Ja katsotaan, jos kirjolohi nappaa perho. Pysy mukana. Hyvää päivää nuoret miehet. Mistä päin Suomea olette lähtenyt? Espoosta. No niin, se on Etelä-Suomi, on hieno paikka ja tervetuloa vielä Merikarvialle. Ja tänään hei olisi päivän agendana kalastaa haukea ja katsoa, onko ahventa liikenteessä. Hei, tuuli on aika kova, ei anneta se häiritä, mennään suojaisia paikkoja. Meillä on muutama harmi. Merivesi on -40, eli vesi on tosi alhaalla ja sitten pohjoisesta tuulee. Annetaanko me näiden vanhojen tapujen häiritä päivän kalastusta? Ei. Onko semmonen fiilis, että tänään voisi kala napata? Lähetään katsomaan. Haluatteko te tähän alkuun lähettää koko Suomen nuorisolle jotain terveisiä? Kalle ja Raitti sen ilmaan. Kyllä. Hieno homma. Kiitoksia ja kireitä siimoja. Kalastuspäivä alkanut ja nyt on harjoiteltu Palomar solmut ja heitot harjoiteltu. Lentää hienosti ja tässä on nyt isot odotukset. Veneessä on hiljasta ja hiljaisuus on sen merkki, että odotetaan kalaa. Kerropa nuori mies, mikä sun paras muisto kalavesiltä on? Koska sä oot viimeksi käynyt kalalla? No oikeastaan mökillä viime kerralla, mutta me ei olla saatu kalaa. Ette ole saanut mökiltä kalaa? Ei. No, nyt ja paras kalamuisto on se, kun saatiin kolme vai kaksi niinku kuhaa. No se on mahtava, se on mahtava. Toivotaan, että tänään opitte semmoset kalastustekniikat, että ne toimii siellä mökilläkin. Päivä aukesi ja Spintupe Flashillä tuli simpukka. Ootko aikaisemmin saanut simpukkaa? Tässä on ja se on ihan elossa. Otetaan koukusta irti ja sä saat päästää sen takaisin. Vai haluatko sä keittää sen? En mä halua. Ei muuta kuin takaisin vaan. Joessa noita asuu, noita simpukoita ja sen voi koukkuu. Mut se kertoo siitä, että nyt kun sä oot saanut simpukan, että viehe ui siellä oikeassa korkeudessa. Kala on nyt pohjassa. Koska pojat tiesitte, että teillä on tämmönen kalarissu tulossa? Viime viikolla. En tiedä varmaan viime viikolla. Tiistaina tai maanantaina. Viime keskiviikkona suunnilleen. Tuliko vähän niinku puskista yllätyksenä? Joo. No oikeastaan. Ja tässä nyt sitten yllätystä puretaan. Kyllä. Ja nyt on hei oppaalla se ongelma, että pitäis se kalakin jostain löytyy. Jep. Onko fiilis vielä semmonen, että kala saattais tulla? Totta kai. Hieno homma. Kiitä vaan rauhassa, vapaa pystyssä. Toi on nyt on ihan järkyttävän kokoinen. Jää tuo möykky. Kattokaa kuinka iso haukki. Ei oo ikinä ollut tämmöstä. Ihan järjetön möykky. Ihan jäätävä möykky. Se näyttää vähän happea. Ei hyvääpä. Miltä tuntuu? No ihan hyvää. Siis tää on yli metri. Ensin poistetaan koukku. Sitten me otetaan tästä mitta. Tää on syönyt jonkun, siis tää on syönyt jonkun majan. Sen näkee, että se on maha pullollaan. Avataan se. Syökö noin majan? No ei olisi tarvitse. No kun mäyrä syön. Jyrki syön. No lehmän käynyt. Missä se uisti? Onks te? Se otettiin pois. Jyrki syön. Söi sen. 105 senttiä. 105 senttiä. Nuori mies. Yli metrinen. Se on metrikala rikki, onneksi olkoon. Ei ihan joka päivä, eikä edes ihan joka vuosi. Nyt olisi tarkoitus ottaa kuvat. En tiedä, jaksa. Sä saat istua. Ja nyt kun kala on kuvattu, niin me vapautetaan se. Se on 8,5 kiloa. Joo. Tuu tähän viereen vaan. Ja ota pyrstöstä kiinni. Ai minä? Joo, pyrstöstä kiinni. Siitä, hyvä. Pidetään hetken aikaa paikallaan ja kohta se sitten lähtee sit nyt lähtee. Huhhuh, lämpimät onnittelut, hauki haisee ja olo on kevyt. Näin. Tuo kala
Ei ollut mikään helppo päivä. Voin kertoa, että nyt on apina pois selästä ja alkaa henki kulkea kalaoppaallakin. Tästä on hyvä jatkaa. Miltä se tuntuu, kun oikeesti niin yli metrinä hauki tempoo siiman päässä? No, aika hyvältä. Tuliko vähän semmonen olo, että ei ainakaan niinku kouluhuolet ollut mielessä? No ei. Onko nyt syke tasaantunut? Ei ihan vielä. Ei ihan vielä, että vähän ranteet tärisee, mutta se on terveen miehen merkki. Ja hei, tästä vaan homma jatkuu. Sulla heitto sujuu hienosti ja viehe löytää oikeaan paikkaan. Ja eikä se tarvi, kun kerran päivässä heittää siihen oikeaan paikkaan, niin tulos voi olla tuo. Onnittelut vielä kerran. Hauki. Näin. Miltä tuntuu, kun kala on haavissa? Hyvältä. Onnittelut. Se oli hei sinihopeinen tänään. Se luulee sitä pikkukalaksi. Millä fiiliksillä? Tuuli käy, mutta ei oo hyttysi ainakaan. Ei. Siitä vaan, ei muuta kuin takaisin kasvamaan. Se oli hieno aloitushauki. Ei. Sinne lähti. Nyt vaihdettiin sitten ahvenen jigikalastukseen. Pistettiin pienet fish hunterit siiman päähän ja 5 grammaa painoa. Tässä on semmonen reilu pari metriä vettä ja katsotaan miltä elämä näyttää. Hei, kerroksä meille jigikalastustekniika. Mitä tapahtuu heiton jälkeen? No, se menee pohjaa. Joo. Ja sen jälkeen semmosia niinku pari kolme kelausta kerrallaan odottaa taas, että se menee pohjaa ja sen jälkeen uudestaan. Elikkä todella yksinkertainen tekniikka. No nyt tässä on tää keltainen siima, niin mitä varten se siima on keltainen? Se siima on sen takia keltainen, että me nähdään, koska se jigi on pohjassa, kun se löystyy. Jäikö? Ei jäänyt, mutta äsken nykäs. Mihinkä jos nuoriso lähtee kalalle, niin mihin te meette? Vaikka pyörällä? Vai onko siellä rantakalastuspaikkoja? Vaikka Puudunjärvelle, siellähän on se laituri, mistä voi heitellä. Paikkaa löytyy. Espoon Lahti on siellä. Joo. Siellä kanssa. Että. Ja nuorena kun kalastaa, niin se on mukava, kun ei tarvitse kalaa lupaa. Muuta kuin heittää menemään ja nauttii elämästä. Onhan se komi ahve. On se ihan ruokakala. Ruokakala. Siitä vaan metri siimaa ja... Neljäs ruokakala. Nyt on komi ahve. Tää voi sanoa kala. Sieltä ja metri siimaa jäljellä, niin nostat vaan veneen. Ruoka-ahve. Komi ruokakala. Kunno! Siinä on oikein jöllikkä. Onko tää niinku elämää? Oh. Ahvenen jigaus on parasta. No se on mukavaa. Niin, nyt on tauon aika. Kalapäivä on ollut aika suotusa. Kova tuuli ja vesi vähissä, mutta ei se ahti ihan tyhjättä meitä jättänyt. Haukea ja ahventa on tullut veneeseen. On kyllä tullut. Ja nyt on evästauon aika. Kyllä. Ruoka maistuu aina raittiissa ilmassa hyvältä. Totta kai. Haluatteko pojat lähettää Suomen nuorisolle terveisiä? Kalalle vaan sieltä koneen äärestä. Mitä tuo... Sä lähdet kalalle, niin minkälaisia tuntemisia sä kalastuksesta saat? No, mukavia. Sitten etenkin kun se tärppää, niin sitten siinä on vielä mukava olo. Ja siinä varmaan niin kuin toi iltaisin, kun menee nukkumaan. Päivä on raittissa ilmassa, nukkuu hyvin. Joo. Kyllä vai? No mikä sun, jos saat valita hauen kalastus vai ahvenen kalastus, niin kumpi on sun juttu? No ehkä ahven. Tai riippuuhan haukin siitä, siinä on tietenkin se, että siinä saa vähän enemmän voimaa käyttää, niin sekin se on ihan... Molemmissa puolensa? Joo. Juuri näin, juuri näin. Sämpylä on ansaittu. Noin hienon kalan jälkeen, niin tää seuraava kysymys on varmaan turha, mutta pakko se sulle esittää. Meneekö ahvenen jikaus kevyillä välineillä vai hauen kalastus vähän voimakkaammilla välineillä sun suosikki listalle? Hauen kalastus. No mikä hauki hommissa, mikä siitä tekee niin mukava? No kun saa sen hauki. Sit kun se hauki ottaa kiinni, niin jääkö se tärppi epäselväksi? Ei. Se niinku oikeesti tuntee? Joo. Tuntuuko, että joku meinas varastaa virveli, semmonen rytinä?
No riippuu kalan kokosta. Mutta se sun kala? Joo. Onhan se semmonen niinku tuntuis, että älä vie mun virveliä. Siin on pakko laittaa hantti. Mut hei, sä oot oikee suurkalamies viroks suurkalamees. Ja vielä kerran onnittelut, jos ei sitä kala olisi tullut, niin ei me sämpylääkään syöttäisi. Se oli täysin ansa. No, komia ahven sieltä Alppille. Hyvä ahve! Se on tuolla toisella puolella. No niin. Sieltä meni siima poikki. Oh, se oli ihan jäätävä. Mut se oli iso. Tiedätkö mitä tapahtui? Elikkä nyt kun ahventa jikataan, niin jikiin ei yleensä laiteta teräsperuketta, niin se hauki. Hampaat on niin terävä. Se söi sen poikki, mutta tuo. Mullekin tästä jatketaan. Vai. Se oli hieno. Sä ainakin tunsit, mitä tapahtuu. Sieltä vai? Ja komia ahven, nostas vaan. Näin. Se on ahve ja 5-senttinen jiki. Ai ai ai. Onko niinku Amerikkaa? On, nyt on. Tulee hei hyvän kokonen. Kauhea aapo. Oi ai ai. Oi, oi. Kattokaa mikä ahve. Tää on niinku ihan elämää parhaillaan. Nuoret miehet veneessä ja puolen kilon jöllikkä. Ei muuta kuin, jos ei tällä hei kesäpäivä lähde käyntiin, niin ei millään. Ai että. Sieltä yksi harakoukku suusta pois ja näytäs vielä kameralle. Minkälaisilla fiiliksillä? Hyvillä fiiliksillä. Hei, pleikkari vai virveli? Virveli. No, Fortnite vai spintuta? Spintuta. No niin, Sälli. Mahtava merikalastuspäivä takana. Haukea tuli, ahventa tuli. Minkälaiset fiilikset? Hyvät. Lähteekö ääntä? Kertokaa terveisiä Suomen nuorisolle. Tulkaa kalaa. Kalastaminen on hauska. Pystytte vahvasti suosittelemaan. Kyllä. Kyllä. Hieno homma. Ja hei, tämän päivän aktiivisuudesta ja hyvästä fiiliksestä johtuen, niin huomenna pääsette vielä jokikalastusta testaamaan. Ja katsotaan kuinka jokikalastus menee. Jos se menee hyvin, niin sitten meillä on teille yllätys. Ane. Ei muuta kuin huomista odotellen. Kiitosta tästä päivästä ja kireitä siimoja huomiseen. Ja nyt lähette syömään ja saunaan, niin sillä mä luulen, että saadaan ilta hyvin kuitattua. Kyllä. Kyllä. Kiitos. Kalastuspäivän jälkeen ruoka maistuu. Siinä on sitten ahvenen perkaushomma käynnissä. Kerro hei, kuinka, mitä tehdään sen jälkeen, kun ahven päätetään ottaa ruuaksi? Ensin se tainnutetaan, sitten se vedestetään, tavataan maahan, otetaan kaikki sisällykset tulos. Kutsutaan suoltaan hyvin, sen jälkeen pystyy tehdä ruokaa. Juuri näin. Ehkä vähän liiankin hyvin. On meinaa suolat. Kyllä tulee hyvää. Ja ei tee sitä vastaiskua tällä sivuttain, vaan lyö sen ylös. Koska silloin se tulee sitä suusta, jos se vetää näin. Mutta kun lyö sen näin, niin se usein on sitten venäreijässä, kun se on. Osuu niinku kohdalleen se vastaus. Kalastusvisa, mikä kala? Se on kuha. Millä on rasvailla? Lohella. Joo, ja tää on punaisia täpliä ja vähän semmonen pienempi kuin lohi ja tää pyrstö on eri mallinen. Se on lohen serkku. Paimen. Aivan oikein, siitä 3 pistettä. No mikäs tämä? Hauki. No ahven ja kuha. Kyllä teillä vaan kalastustietous on hallussa. Ja mikäs tuolla? Ja täällä seinällä. Lohi. Se on lohi. Se pysähtyy niinku seinä. Että ei tehdä tämmöstä saastoa, eikä riuhdata, vaan tuodaan ihan rauhassa se kohon. Pudotetaan toi siima veteen. Ja tommonen viisi. Sitten kun saadaan vähän siimaa lisää, että näet, että tämä väri vaihtuu.
Eli toi vihreä osa on se paino-osa, mitä heitetään, ja tää oranssi on ohkaisempaa tasapakkia. Jos mulla on oranssi, joka tuolla kärkirenkaan ulkopuolella, niin nyt mä en pysty heittämään ollenkaan. Eli silloin kun heitetään pitkälle, niin nipitään toi rajakohta tuonne kärkirenkaaseen, joka siima on tässä vasemmalla kädellä kiinni. Ja kun heitetään tuonne eteenpäin, päästään irti, niin se imasee ton ohkaisen osan. Meillä perhokalastus oli niin kuin se meidän leipälaji, niin virvelillä kalastavia on kuitenkin maailmassa aika paljon enempi. Niin kehitettiin tällainen tuoteperhe näistä. Tällä toi kalastustyyli on hyvin samanlainen, eli vähän niin kuin kalastetta perholla heitetään. Kun joku virtaa tonne päin, niin heitetään hiukan alavirran puolella tuommoista kulmassa. Ja heti kela lukkoon. Ja ei tarvitse mitään valtavalla vauhdilla kelata, sitä voi vauhdilla tehdä pieniä heilautuksia. Pikkuhiljaa kelailee. Et sit, jos se rupeaa pohjaan ottaen tämän tästä, niin sit nopeuttaa kelautta. Idea on tässäkin se, että sais sen kulkeen tuo suht lähellä pohjaa. Et sieltä ne helpommin Arvid, esitteleks sä vähän sen perhoheittoa ja kalastusta? Ja millainen heitto tehdään? No, eka se vedetään niinku se perho tähän näin. Perho siihen omalle sitten kohdalle. Siitä huiskaus. Sitten vaikka sormella voi vähän tätä nippiä sille. Joku heittää. Niin, voidaan vähän tuota siimaa päästä tuonne. Joo, siimaa päästä heiton jäljet. Oi! Oi! Näitkö? Tuli vauhdilla perässä. Oi! Suusta pois. Se on lähellä. Nyt alkoi satamaan vettä. Onko Kasperi vesisade sua kalareissulla haitannut? Ei. Eikö se on se vanha sanonta, että sateellahan kala alkaa syömään? No joo. Toivotaan, että jotakin nasa. No niin, nuoret miehet. Nyt meillä on 2 päivää kalastusta takana. Ensimmäinen päivä oltiin merellä, sieltä tuli haukea ja ahventa. Ja tänään oltiin joella. Ja ei ollut mikään helpoin päivä. Siellä ekaa kertaa heititte perhoa, heittelitte tottuneesti virvelin kanssa pintupeen. Perhossa kävi pari kertaa siellä perässä seuras kala, mutta ei koukkuun asti jäänyt. Mutta mä oon seurannut 2 päivää teidän touhuun. Se on ollut semmoista ilosta, aktiivista. Te olette haastanut itteenne uusien asioiden äärellä. Ja sitten te olette kaveriporukalla touhannut, niin tiedätte mitä se tarkoittaa. Teistä tehdään nyt kalakingejä. Ja kalakingiksi ei pääse muuten ihan kuka vaan. Kalakingi-ohjelmaan ei pysty ilmoittautumaan. Sinne ei voi varata paikkaa. Sinne vaan pääsee tuurilla. Ja sillain, että me nähdään potentiaalia, että hei, tässä on tulevaisuuden tekijät. Ja te olette nyt niitä. Ja mulla on täällä 5 kalakingi-palakintoa. Ja kalakingi-palakinto tarkoittaa sitä, että siellä on kalakingisnäpäri. Näitä ei myydä missään. Tätä ei saa kaupasta. Ja sitten täällä on totta kai Eumeri ja Spintupen tarrat sekä vieherasia. Täältä löytyy Spintupe, Jiki ja Lusikka uisti. Ja näette saatte omiksi. Siinä on nuorimmalle, ole hyvä ja onneksi olkoon. Ja täällä on jokaiselle sällille oma paketti.
Näin, olkaa hyvä. Ja kiitos. Nyt te olette hei koulun kuulemmat sällit. Ja kalakingi tarkoittaa sitä, että sulla ei tarvi olla maailman kalleinta virveliä, eikä virvelin kelaa. Vaan kalakingiksi pääsee sillä, että käydään raittiissa ilmassa ja pyydetään kaverit mukaan ja touhataan porukalla. Niin siitä pääsee kalakingiksi. Ja nyt jos siellä jossakin videon ääressä joku kattelee ja miettii, että olisiko mulla joskus mahdollisuus, niin ainoa mahdollisuus, kun lähdet raittiiseen ilmaan ja seuraat hei luontoa ja kaverit mukaan. Mutta tässä on nuoret esimerkit siitä, kuinka vaikka se kalastus on välillä tiukka, niin siellä hymyhuulessa mennään. Ja nyt te saatte sanoa kameralle terveiset. Siellä niin kuin Suomen nuoriso nyt teitä kattoo. Niin kokemukset näistä muutamasta päivästä, me voidaan lähteä sieltä vasemmasta reunasta. Niin minkälainen fiilis on ollut nyt pari päivää? On mahtava. Tässä ulos kalastaa mun kaverit. Hyvä, se on meidän kalaakin. Mukava. Ja ei ole ikinä tullut kalastettua näin paljon kahden päivän aikaa. Hieno kuin. Hyvä. Hyvä, ja kalaakin on tullut niistä erityisen hyvä myös. No, tää niinku lämmittää kalaoppaankin mieltä. Ja nyt mun on pakko hei pyytää tähän lauteille Harri. Istus Harri siihen viereen, niin mä muutaman sanan kysän. Se Harri on, sanotaan, se on 1000 kalareissua tehnyt. Niin, minkälainen Harri tää reissu oli? No kyllä tässä näydään sellaisia aika lailla kohokohtia. Tää aika huikee, kun on nuoria kavereita, joilla on aikamoisen kova into oppia juttuja, energiaa piisaa, niin tämmönen vanha hukkeli välillä vähän on ihmeessä, että mihinkä päin ja mitä tapahtuu. Mihin ne katos? Niin. Että toi kerkis käymään jo koskeleen, kun mä kerkisin oikein niin kuin kissaan sanoa. Haluuko nuoret miehet vielä yhteisesti sanoa jotain terveisiä? Hyvää kesää, käykää kalassa! Kiitos. Noin! Yes!